Meitä on kaikkialla. Me olemme levinneet ympäri Suomen, ympäri maailman. Meitä löytyy kaikista ammattikunnista, jopa ministereitä ja meppejä myöten. Et voi erottaa meitä ulkonäöstä. Tälläkin hetkellä joku meistä saattaa olla lähelläsi. Me olemme neuroplastisuuden supersankareita. Me olemme savolaisia. Eli hyvää päivää läsnäolijoille ja hyvää päivää radion kuuntelijoille. Neuroplastisuudesta me tiedämme, että kaikki, mitä me valitsemme ajatella tai mitä valitsemme puhua, vaikuttaa suoraan meidän aivoihin muuttamalla sitä fysiologisesti ja sitä kautta suora vaikutus on myös meidän terveyteen. Savon murteessa siinä on paljon tekijöitä, jotka ikään kuin linkittyy tähän neuroplastisuuteen erittäin myönteisellä tavalla. Kun me huostellaan lupsakasti ja vienteen mukluutettaan, niin me voimme monin tavoin vahvistaa onnellisuutta ja hyvinvointia. Eli kannattaa käyttää savoa ja opetella sitä. Ja ajattelin puhua 3 eri esimerkistä. Ensimmäinen esimerkki liittyy rentoutumiseen. Savon murteeseen kuuluu erittäin leppoisa puherytmi, joka tarkoittaa sitä, että välittömästi myös aivot alkaa virittää meissä aikamoisen ihanaa rentoutumisen hetkeä. Me voimme kiiruhtaa hitaasti, eikä meillä ole kiire mihinkään tässä valaamissa muolimassa. Ja oikeastaan ihan mihin tahansa elämä tuo eteesi, niin voit esimerkiksi vastata vaan, että no voihan mokomakki. Ja kun sen tekee vielä uloshengitystä vähän pidentämällä, niin välittömästi alkaa semmoinen sopiva, optimaalinen stressitaso vallata kehoa ja mieltä. Ja taas mennään eteenpäin. Toinen esimerkki liittyy oppimiseen. Jo Platon sanoi aikoinaan, että oppimiseen ei ole muuta alkua kuin ihmettely. Savon kielessä usein kysymyksiinkin vastataan hyvin ihmettelevällä vastakysymyksellä. No onkohan tuo nyt noin? Suottapi tuo olla noin tai suottapi olla olemattakin. Et esimerkiksi tänne yliopiston opettajan työkalupakkiin savonmurre saattaisi sopia tosi hyvin helpottamaan oppimista, koska nämä hämmentävät vastakysymykset aiheuttavat opiskelijan aivoissa juuri sitä positiivista hämmennystä. Alkaa tulla uusia aivoyhteyksiä, alkaa syntyä oivalluksia, asioita linkittyy yhteen, eli tapahtuu oppimista. 3. esimerkki liittyy työhyvinvointiin. Toimin kouluttajana ja työnohjaajana ja haluan nostaa savonmurteen mahdollisuutta toimia myös työilmapiiriä vahvistavana tekijänä. Kuulostaa ja tuntuu ihan erilaiselta. Sanotaanko työkaverille, sinä mokoma teit virheen, vai sanotaanko hänelle, no voi tokki, sattuuhan tuota meille kaikille. Eiköhän myö tästä yhdessä mennä eteenpäin. On vähän eri fiilis. Että kannattaa ajatella mitä ajattelet ja tehdä se ainakin välillä savoksi. Huostellaan lupsakasti, niin neuronitkin naattii. Ja naattiipa muuten koko keho. Ihan bonuksena kerron teille, että myös parisuhteeseen saat kipinää sanomalla partnerille vaikka, että tulehan lekemmäs baby, pannanko lakanat liekehtimään. Sillä nimittäin savon murre on valittu Suomen seksikkäimmäksi murteeksi. Eli oikein hyvää ja naatinnollista päivää meille kaikille.